Sähköautovalmistaja Tesla ajautuu konkurssiin 4 kuukauden kuluessa, ellei yhtiön toimitusjohtaja Elon Musk onnistu taikomaan kaneja hatustaan, sijoitusyhtiö Vilas Capital Managementin varainhoitaja John Thompson sanoo Marketuatökille. Yhtiöiden täytyy loppujen lopuksi olla voitollisia enkä näe tämän tapahtuvan koskaan Teslalle, hän kommentoi. Teslan tuloslaskelma on yksi huonoimmista, mitä olen koskaan nähnyt, hän jatkaa. Thompson hallinnoi varoja 25 miljoonan dollarin edestä. Marketuatökin mukaan Thompson on shortannut isoilla summilla Teslaa jo vuosien ajan, mikä on tuonut Thompsonille isoja tappioita. Hän on kuitenkin vakuuttunut, että lyhyt positio Teslassa tulee pian tuottamaan isosti ja hän kertoo sijoittaneensa $500,000 omaa rahansa Teslan shorttaukseen. Tesla on epäilyksettä konkurssin partaalla, hän kirjoitti asiakkailleen viikonloppuna. Hän uskoo, että Teslan tulee olemaan vaikea saada uutta rahoitusta, koska yhtiöllä on vaikeuksia toimittaa asiakkailleen uusinta Model 3 -automalliaan. Hän uskoo myös Model S- ja Model X-mallien kysynnän hiljenevän ja Teslan luottoluokituksen laskevan. Teslan arvo on kaksinkertainen verrattuna Fordiin, vaikka Ford tuotti viime vuonna 6 miljoonaa autoa ja teki $7,6 miljardin liikevoiton, kun taas Tesla tuotti 100 000 autoa ja teki $2 miljardia tappiota, hän vertaa. Tesla kieltäytyi kommentoimasta Thompsonin näkemystä.